Meillä täällä ulkoministeriön ja terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen yhteisellä näyttelyosastolla on infektiolääkäri THL:stä ja HUSista Katariina Kainulainen kertomassa, miten välttyä matkaripuudelta. Tervetuloa, Katariina. Kiitos. Eli ensinnäkin haluaisin nyt kysyä tästä asiasta aiemmalta nimeltään turistiripuli, nykyään matkaripuliksi nimetty tauti, niin miten yleinen se on? No, jokainen meistä tietää, että se on ikävän yleinen. Aika moni meistä sen on sairastanut. Ja jos me katsotaan, että miten iso osa suomalaisten lääkärikontakteista tai sairaalahoidosta ulkomailla liittyy matkaripuliin, niin se on jopa neljännes. Sehän kuulostaa aika yleiselle sitten. Missä maanosissa tätä esiintyy? Periaatteessa matkaripuli voi saada ihan mistä tahansa maanosasta, mutta toki se pääsääntö on, että mitä alkeellisempiin oloihin mennään, sitä suurempi se riski on. Mutta kyllä sen voi saada huippuhotellista ihan hyvässäkin paikassa. Eli aina ne tähdet ja pisteet ei suojaa? Ei missään edessä. Okei. Okay. No, onko jotain yksittäisiä pöpöjä, mikä sen aiheuttaa, vai mikä on tilanne? Matkaripuli aiheuttaa aikamoinen määrä bakteereita ja viruksia. Useimmiten matkalla sen aiheuttaa bakteeria tai toisaalta suomalaiset vatsataudit on viruksen aiheuttamia. On niitä kyrkkyjä, salmonellaa ja kampunaa, mutta suurin osa matkaripulista on tämmöisten kolibakteereiden aiheuttamia. No, onko matkaripulin olemassa rokotetta? Voiko sellaisella suojautua? Ikävä kyllä, matkaripulilta ei pysty suojautumaan rokotteilla. Meillä on yksittäisiä rokotteita, jotka saattaa semmoista niin kuin ripulin kaltaista tautia estää, kuten esimerkiksi hepatiittirokote, mutta oikeasti rokotteella ei voi matkaripulia estää. Se ei ollut ainakaan semmoinen yksiselitteinen lääke tähän. Puhutaan sitten vähän muista konsteista. Mitäs mieltä olet, jos mä lähden matkalle ja pakkaan mukaan, niin maitohappobakteereita, käytän niitä säännöllisesti. Voitko sen jälkeen syödä mitä vaan? Ikävä kyllä et. Jos maitohappobakteereita tai tätä sakkarimykkes hiivaa ajattelee, niin niiden matkaripulia estävästä tehosta ei ole minkäänlaista tieteellistä näyttöä. Niistä ei ole haittaa, mutta missään nimessä niitä syömällä ei siltä suojaudu. Niin tylsää kuin se on, niin oikeastaan ainoa keino suojautua matkaripulilta on se, että pesee käsiä tai käyttää alkoholipohjaista käsimuudetta tai sekä että aina vessassa käynnin jälkeen, aina ennen ruokailua ja valitsee ruoat ja juomat tosi tarkasti. Tärkeintä on juoda vain pullotettua vettä tai virvoitusjuomia, kuumennettuja juomia ja mahdollisimman hyvin pelkästään kuumia ruokia. Okei, tämmöisiä konsteja. No, mitäs mieltä olet sitten antibioottikuurin ottamisesta mukaan matkalle? Siitäkään ei ole hyötyä. Mun vastaukset on vähän tylsiä. Siitäkään ei ole hyötyä. Ja itse asiassa se on semmoinen, mistä voi olla haittaa. Me tiedetään, että jos mä lähden matkalle ja saan siellä matkaripulin, niin jo se altistaa mut saamaan ulkomailla tämmöisen antibiooteille vastustuskykyisen bakteerin elimistööni. Ja jos mä siihen matkaripuliin syön antibioottikuuriin, niin silloin se riski on ihan hurjan korkea. Eli voi sanoa ihan suoraan, että infektiolääkäri ei käytä antibioottia matkaripuliin. No niin, sekään ei tepsi. No, mitä sä tuumaat hiilitabletteista? Niistäkin voi olla haittaa. Jos mä käytän hiilitabletteja matkaripuliin, niin se hiilitabletit estää kaikkien muiden lääkkeiden imeytymisen. Jos mä olen vaikkapa malaria-alueella ja mun pitäisi saada malaria-estolääkitystä, niin hiilitabletit estää. Eli ei meillä ole mitään muita konsteja kuin se käsihygienia ja se ruokien valitseminen. Okei. No sitten jos on päässyt näin hassusti käymään, että se tauti kaataa petiin taikka pötylle taikka näin, niin mikälaista se hoito sitten on? Mitä sä suosittelisit? No se on sitä samaa hoitoa kuin mitä me täällä Suomessakin vatsatautiin tehdään, eli lepo, kuumelääkkeet, jos on kuumetta, niitä ruokia ja juomia, mitä pystyy syömään, erityisesti pitää huolta nestetasapainosta. No, onko lasten suhteen sitten jotain huomioitavaa tässä hoidossa? Lasten suhteen on tietysti tosi tarkkaa se, että kun lapsi hyvin helposti kuivuu, niin se, että
yrittää pitää huolta sitten tässä paitosta. Ja aikuinen usein pärjää ilman sairaalahoitoa vatsataudissa, mutta lapsi pitää aika herkästi viedä lääkäriä ja tarvittaessa sitten sairaalaan kipotukseen. Eli tilanne on tässäkin se, että muun muassa ilman matkavakuutusta ei suinkaan kannata lähteä liikkeelle. Ei, ei. Itse joutuu maksamaan sairaalakustannuksia ilman matkavakuutusta. No sehän kuulostaa hyvältä. Elikkä lepoa, nesteytystä, tämän tyyppiset on ne konstit, millä mennään. No mites, jos puhutaan sitten vaikka lapsi ehkä herkemmin sairaalaan tai lääkäriin, missä vaiheessa aikuisen tulisi lähteä hakemaan lääkäriltä apua, matkarikuli? No, yleiskunto on tietysti se tärkein asia. Niin kauan kun yleiskunto pysyy kohtuullisena, kuume poissa, kuume lääkkeille, pystyy jotakin syömään ja juomaan niin, ja pärjää hotellissa, niin se on ihan ok. Mutta sitten kun yleiskunto menee huonoksi, on monta päivää korkea kuume ja erityisesti silloin, jos kipuli alkaa olla veristä, niin silloin pitää mennä lääkäriin. Nämä on hyvät neuvot. Kiitoksia Katariina Kainulainen. Kysyisin vielä, että onko matkarikuli mielestäsi sellainen asia, joka saisi sinut miettimään matkalle lähtöä? Ei missään nimessä. Matkalle pitää lähteä, kannattaa lähteä, mutta pitää pitää terve järki mukana. Silloin pysyy terve. Kiitoksia kovasti sinulle, Katariina Kainulainen, infektiolääkäri HUSista ja THL:stä.